tänään tänne mun luokan kappelan jalkapalloon. Voinko kuulana paikkaria kumpi? Mulla on ylimääräistä. Kiitos. Me lainataan aina toisillemme esimerkiksi kynää ja kumia, jos joltakin puuttuu. Äijä osaa koulutehtävää ja Nina auttaa Silja. Voidaan auttaa minua tässä, mä en ihan tajunnut tätä kysymystä. Niin, kun sulla nyt toi banaani tossa, tässä oikeesti sulla ei tiedä sitä banaani, kun sulla on toi 6 euroa, niin sun pitää jakaa sitä banaani hinnalla. Niin, ja sit sä saat tiltää, että paljonko sä saat sitä banaania. Tai just. Joo. Hyvä. Luokkatoverimme ei osaa käsillä seisontaa kunnolla. Luokkatoverit auttavat häntä. Voit sä näyttää, miten se tehdään? No, sulla pitää olla se vahvempi jalka niin tälle haukussa. Niin sä voit tehdä sen aluksi tälleen kohtaan. Tai sitten niin. Älä kokeile. Ai kovemmin sitten. No me usein kannustetaan ja autetaan, jos jotkut ei osaa jotain. Ja Esim. Meidän luokkalaisen meidän pohtia, niin meidän toinen luokkalainen auttaa. joo. No,